Ei siitä sen enempää. Niin, no ei, meillä tässä varmaan muuta kerrottavaa kuin, että tää on meidän talo! Mistä oikein on kyse, että mikä on meemitalo? Elikkä me ajateltiin perustaa Suomen ensimmäinen tällainen tupetalo. Ja tänne siis muutti kaikki, jotka näkyis tuossa äskeisessä videossa. Joo, ja me aloitetaan nyt kaikki tekemään täältä ihan superlit kontenttia. Mennään vaan suoraan videoon. Let's go! Lähdetään ajamaan kohti kotia. No. Ton puolen ovi ei toimi, niin sitten kuinka piti kiivetä täältä tonne? They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Sä oot ketterä kuin kani! Ai iso! Miks sä tulet tolle päädel ulos sieltä? No mitä kautta siis? Vähän kummallinen. Kauppakeissi! Yllätys, että mulla oli ekasta metristä lähtien jo pissahätä. Helmi, siihen! Mietit niinkö, että nyt me muutetaan. Mietitäänkö hetki asiaa? Oho. Aika hassua. Crazy man, she's really doobie. Just a black girl crazy, she's a black girl crazy. Mitä? Mitä? Siis me ollaan ihan meidän talon vieressä. Joo! Niin kuin meidän talon vieressä on alpakoita. Meillä on goals naapurit. Se meteli alkaa sitten. Okei, broskit. Nyt on täydellinen aika tilata meidän kanava, koska kämpän esittelyvideo tulee vielä myöhemmin. Nyt lähtee kamojen raivaus. Mä oon tuotunut kaikki tämän päivän kamat sisälle. Ja huomenna tulee vielä paljon lisätavaroja. Meillä on huomenna niinku kaikki isommat tavarat, että nyt meillä on vaan vaatteet ja kaikki tämmöiset. Niin. Siis kattokaa, mä just petasin mun sängyn ja sit Ella tuo heti nukkumatin tänne. Ja kissa ja koira. Nukkumatti. Tänään esittelyssä nukkumatti, kissa ja koira. Ja tosiaan Ellan sänky ei oo täällä vielä, niin Ella tulee mulle yökylään. Ja sit Ella vaan tuo sen omat vieraat. Niinku, joo. Nyt tultiin tutustumaan kauppakeskus Meisseliin. Mikä jäi? Lompakko. Mä en oo yhtä yllättynyt. Jee! Siellä on pikkuinen. Mä jäin ilme slow motionin uudestaan. Tähti aukio. Hakemus lavaa aloi, guest please, hae mut. Jee, me tultiin kimpulle. Sharkia ei vaan vähän ennen. Mä en tykkää. Semmonen treeni. Me laitetaan kellosta 15 minuuttia, sit me tehdään 10 kyykkyä tohon, sit me tehdään 10 kyykkyä ja sit me tehdään 3 juoksua. Sitten mä
tuolla niinku alas, tivakse täällä näin. Näitä kaikki ikkunat edessä. Ja sitten me oltiin Ellan kanssa siis täällä suihkussa. Ja täältä suihkusta on tämmöset ikkunat. Tää ovi auki, kaikki me ollaan täällä vaan alas. Ja sit noin huutaa tuolta yllä, että muuta vielä! Pirma tuli! Sit Helmi oli näin. Okei, pakko myöntää, Helmi vähän liiotteli. Täällä on nyt menossa good editing moment. Tosiaan siis, me ei olla ikinä tavattu Katjaa vielä. Ja siis me nähdään Katja joku ehkä tunnin päästä, kun ne tulee niin, tänne. Me nähdään meidän kämppis siis tunnin päästä ekan kerran. Ja Veetu me ollaan tavattu kerran. Että tästä tulee jännää. Ne uudet kämppikset tuli! Nyt tää on niitä eka reaktio meihin ja meidän uuteen taloon! Ne ei oo ikinä nähnyt siis myöskään tätä taloa, ne ei ollut kattomassa tätä silloin niin, kun me oltiin. Hei! Hauska nähdä! Hauska nähdä! Tässä on meidän kämpikset. Moi! Moi! Veetu! GN Streakit! GM-talo! Tehdään just aamupalaa ja tänään meidän vanhemmat tulee käymään täällä. Ja Mauno. Niin, Mauno tulee käymään tänne ekan kerran. Ja se ei ole vielä nähnyt tätä kämppää, niin jännää. Siitä tulee hauskaa. Pakarat on tullut kylään. Mauno, miltä näytti ulkoa päin? Hieno. Mauno! Sovella! Moi. Mauno, MP-meemitalo. 5/5. 5/5. Goals! Wow! Jee, meillä on uusi asukas! Juu, heipä hei! Mä oon unessa, mä en siellä ole oikeasti täällä. Täällä on kriisi meneillään. Noi osti muistikortin, mutta myyjä tulahti ottaa tän pois ja tää ei mene rikki. Niin rikollinen etenee. Siis sun sormi katkee. Minne sinä? Lähtee meidän ensimmäinen perhelounas. Veetu kokkaa meille. Update meidän eka kauppareissu ja me ollaan kadotettu meidän koko perhe. Niin. Nyt vähän harmittaa kyllä. Okei, nyt tulee jääkahviaminen aika. Me testataan meidän uutta jääpalakonetta. Woo! Testissä. Kippis. Hyvä. Joo, hyvä. Kokki Veetu tekee ja täällä ei ole ruokaa. Wow! Tantalo Daddy! On laittanut nyt ruokaa, ruokaa valmista. Kattokaa, täällä on katsottuna tuollainen leipäkin pöytään ja on löytyy vaikka mitä löytyy. Yeah! Mitä eroa on Megis, Jonnella ja Katjalla? Megis, Jonna on 13 vuotta ja Katja 24. Meillä tulee myöhemmin haustoria, esitellään tätä kämppää enemmän. Tässä ei edes näkynyt lähellekään, kuin hieno tää on. Tää on niinku... ei tunnu yhtä, että olisi oikeesti meidän koti. Joo. Mutta meillä on tulossa ihan sikana uusia hauskoja ideoita ja meillä on videoita joo, paljon ja kaikkea niin siistiä tulossa. Eli nyt tilatkaa meidän kanava ja... Muistakaa tykätä videoista ja kiitos, että katsoitte videon. Ja me nähdään ensi videossa! Tämä on lihannut yli.